Yhteisöllisyys sanana on kärsinyt inflaatio. Sitä tarjotaan aina lääkkeenä joka paikkaa, koulusurmiin, työyhteisöihin, mihin tahansa. Mutta yhteisöllisyydessä suomalaisessa kulttuurissa on pohjaa. Me olemme talkoo-ihmisiä olleet aina joskus ihan samalla tavalla kuin meillä on sisu, meillä on talkoot ollut. Tulevaisuudessa mä väittäisin, että lyhytaikaisiin hankkeisiin saa helposti ihmisiä. Pitkäaikaisiin ei saa, koska siinä on pitkäaikainen sitoutuminen. Ihmiset haluavat ehkä mustasukkaisesti vähän varjella sitä omaa aikaa ajan käyttöä. Suomalaiset tottelevat, kun virkamiehet käskevät. Meidät on kasvatettu ruotsalaisten ja venäläisten alaisina virkamieskuntaa tottelevaksi. Ja siinä mielessä voisi sanoa, että on valtava iso haaste saada yhteisöllisyys eläväksi asiaksi Suomessa. Nyt koko uusi ajattelu ja valinnanvapaus erityisesti lähtee siitä, että minä aktiivisesti ihmisenä päätän ja löydän, minkälaisia palveluja mä haluan, miten mä niitä käytän ja mä osaan valita sosiaali- ja terveyspalveluista juuri ne, jotka sopivat minulle.